Moro! Tästä tulee nyt ihan oma video, kun mä koitan selviä tuosta meidän hajonneesta tiskialtaan hanasta ja katsotaan vähän miten me voitais estää, ettei se vuotaisi, että me voitais niinku käyttää tätä asuntoautoa melkein niinku ei mitään oiskaan. Ja mä ajattelin nyt tuossa, mä nyt ihan ensiksi mä laitoin pumpun pois päältä ja laskin paineet pois ja katsotaan sitten, mitä me keksitään tuohon noin. Ja mennään ensin katsoa, että mikä tuossa vuotaa. Eli tuolla näkyy, kun vesi tulee tuosta niinku kahvan välistä. Mä en nyt viitti nostaa sitä, kun se rupeaa vuotaa enemmän, tai siis avata. Ja sitten saa kiva juttu, että se vuotaa tonne alle. Mulla on nyt siellä mikrokuituliina. Ja mä ihmettelin, kun se kolisteli tuossa aikaisemmin, niin. Ja sitten se tippui tonne alas rengaskotelon päälle ja paukutti niin pirusti. Ja mä mietin, että mitäs mä nyt tehdään, kun eihän mulla ole mitään perinteisiä letkuklemmareita ja y-haaroja ja jatkoja mukana, että sais noin letkut yhteen, niin se on vaan otettava vahdittava rättiä tuolla, että jos tarvii just vessaan käyttää, kun se käyttää samaa, tai siis vessa käyttää samaa vesipumppua kuin toi tuore vesijärjestelmä. Että tällainen aamu. Nyt ei ole ehkä välttämättä ongelmana se, että ei ole tarpeeksi työkaluja, mutta se on sitten, että onko oikeita työkaluja. Täytyy mennä kaivelemaan tuolta takatallista. Katsotaan mitä löytyy. Että tästä kamala pois. Täällä on aika paljon roinaa edes. Parkside to the rescue. Ihan turhaa meillä on fillariteline. No, vaikka mä en saa hanarunkoa irti tuolta, niin mä saan ne letkujen ruuvit auki. Et siellä on kaksi ruuvia pitää niitä letkuja paikallaan, niin mä voin ottaa ne letkut irti ja sitten ottaa toisen letkun irti tästä asuntovaunun, tai siis se on sellainen vahvistettu letku tuossa hanassa kiinni 30 senttinen ja sitten heittää sen kiepille vaan siihen, että se menee kylmät puolet kuumalle puolelle. Eihän tässä vaiheessa se ei meitä haittaa. Onneksi on kärjet ja pikkut räikkä ja jatko, niin mä mahun tonne pesualtaan alle kääntää, kun mä ajattelin eka, että tää on mun ainoa työkalu, millä väännellä, niin se ei mahu tonne altaan alle. Mut joo, ruvetaan ruuvailemaan. Ei ollut papukaijapihtejä, mutta mä kekkasin, että kun mä käännän tän tänne rajoitinta vasten, niin mä saan käännettyä sitä mutteria. Toivottavasti virtapiuhana riittää. Voihan mä sen irrottaa tuolta tietenkin. Kunhan mä saan ton hanan tuohon yläpuolelle, niin sit mä pääsen irrottaa ne pikku ruuvit siitä letkuista. Joo, tosta mä saan noin ruuvit auki. Siellä on toisella puolella kaksi ruuvia tossa. Noin päin. Tossa. Sitten lähtee letkut irti. No.
Nyt pitäisi letkuilla, ettei irti. Täytyy irrottaa sähköjohto tuolta kaapista ensin. Saa ton lopun irti. Päästään hanaostoksille. Nyt nämä letkut kiinni toisiinsa, kun tuossa on nuo muovinipat. Niin. Eli mä teen niin, että mä tökkään ton letkun vaan tonne toiseen kumiputkeen ja klemmarikiin. No niin, katsotaan pitäisikö tuo mun viritys. Pumppu käy ja vesi ei lennä. Huhhuh, sellainen projekti. Tuolla virityksellä me nyt päästään ainakin jatkaa meidän reissua ja ei tarvii lähteä heti metsästä hanakauppaa. Nää on nää muoviset hanat, jossa on oikein pitkä ja kuuma ja tämäkin seisoi tuossa ton toukokuun hellejakson kuivana. Niin ekan kerran kun se avasi, niin sen tietää, että siellä joku orengas repee, kun tämäkin on jo, mitä tää on, kohta 20 vuotta vanha, niin onhan se jo aikakin vaihtaa. Jos tykkäsit videosta ja haluat nähdä enemmän vastaavanlaisia ropaamisjuttuja, niin ei muuta kuin videolle peukku ja kanava tilaukseen. Se on moro.